aranj tvoj usko tada. Nardu Lajtare! E shil me kato esh ku mune po. Kato mune, kato mune. Ne paljon flysin laittoi kiinni mun. Morso Aara täällä ja nyt ollaan matkalla Ruotsiin kartsakisoihin eli Dirt Challenge Stockholm. Mä oon sairaan innoissaan, siitä on yli 2 vuotta kun mä oon viimeksi ollut kartsakisoissa, sitten katsotaan mitä lähtee. Ja semmonen homma, että 70 000 tilaa on tullut täyteen, iso kiitos kaikille. Jos sä et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt tilaa kanavaa ja tykkää videosta. Koitan saada vuoden loppuun mennessä 100 000 tilaa täyteen, se on aika hullu tavoite. Mutta mä tiedän, että pystytään siihen yhdessä, joten se on pakko tehdä. Meikäläinen on valitettavasti vähän kipeä, pientä flunssaa, koska mä oltiin eilen hyppiä aika paljon järveä, Airtrackilta trampaalta ja vesi alkaa aika kylmää. Oli ihan sairaan hauska joka tapauksessa, että laitetaan pari klippiä siitä nyt tähän. Tää nähdään mitä tänään luvassa. Tää on ihan kilpää meininkiä varmaan taas. Tää ei oo. Me mennään hyppiä trampoliinilta. Jotkut sanoit kesä on lopussa, mutta ei se oo. Me mennään hyppiä vettä. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Luka, mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä oikein tapahtuu? Älä hyppää sinne. Oi oi. Aikamoista meininkiä täällä. Halataan. Moi Veeto. Mitä äijä? Kato. Nordic Buddies, Nordic Buddies. Täällä on jätkät laittanut airtrackit ja trampoita kaikki tänne rannalle. Aika hullu setup, joten eikä laita sendaa. Se on pakko tehdä. Ei muuta kuin. Vitsi, se oli nätti. Kesästä kesään, välillä tuntuu et sille täällä lettää. Mä rakastan kun saa, herää milloin vaan. Eikä aurinko laske enää. Näytä vielä vähän, onks saattanut osumaan? Ei oo, no on pientä osumaan tullut. Kylmä on. On tää kyllä helmeä, pakko myöntää. Täällä on tramppaa ja täällä on trackia, täällä on äijii. Tää, miksi Suomi on näin kylmä? Oikeesti, pitäisikö muuttaa ulkomaille? Kommentoi. Arahause johonkin, tiedät sä etelä. Miltä kuulostais? Natsaa. Semmoset setit eiliseltä. Kiitos trampoliinipankki ja Aleksin neuvon. Oli ihan sairaan hauska, toi perinne jo itseasiassa meille. Toi oli kolmas kesä putkea, kun me oltiin Aleksin kanssa tota hyppiin. Tää katsotaan mitä ensi vuonna. Kommentoi, että mitä meidän pitäisi tehdä tuonne rannalle ensi vuonna, koska nyt siellä on ollut tramppa, airtracki. Mitä seuraavaksi? Joo, nyt on hemo nälkä. Mitäs muutakaan kuin siipiä? Ei tää mikään Sticky Fingers on. Damn, kello on 5.40 ja aletaan olla Tukholmassa. Väsyttää ihan sairaasti ja sairaan kipeä olo, mut ei voi mitään. Pakko saa nousta ja lähteä liikkeelle. Let's go. Stockholm. We here. Kello on jotain 6. Koitan päästä varmaan hotellille tai jotain. I don't know. Teikö kyllä mieleen vähän nukkuu? En montaa tuntia nukkunut. Katsotaan mitä keksitään. Ei jaksu kantaa millään laukku, kun on niin painava. Niin tää on tosi tämmönen rikkinäinen kärry, millä voi vetää onneksi. Ihan kuin Virastilla saudaat Joona ja Joona vei meidän kaikkien kamoja kärryllä. Päästiin hotelliin. Mä luulen, että nyt mennään vähän ottaa setaa ja valmistautumaan henkisesti siihen, että tänään sendata. Tätä on tänään lisää luvassa. GN. No niin, aamupalle selvittää. Voi sanoa, että on mutta aika hyvän näköinen aamupala. Täällä on paljon kaikki eri juomia, on smoothieita, on ennen kaikkea lohta, se on tärkeä, paljon hedelmiä. Jos teit näitten aamupalan jälkeen lähde hypyt hyvin, niin sitten ei kyllä niinku oikeesti ikinä. Nyt on jo parempi kuin olla, sai vähän nukuttua lisää pari tuntia. Vähän on flunssaa vielä, mutta kyllä tää tästä. On hyvä. Täällä alkaa kynsiä pitkästä aikaa, ei hetki ollut kynsiä, niin jengi voisi taas kommentoida jotain. Mitä nyt haluukaan kommentoida? Tää jakaa niin paljon mielipiteitä. Kommentoi, että natsaaks vai ei. Huomenta. Kukas täällä on paikalla? Se on semmoinen homma, että lähdetään kisa paikkaa kohti seuraavaksi. Tässä kuulee vähän ralli Englantiin, nauttikaa. Siinä olisi tota golden ticket. Täällä tultiin hakemaan. Pakko saa tähdätä niinku korkealle, et kyllä toi lipois. I'm not ready, I'm so excited. Hey, now we're here. Kyllä täällä on tunnelma kohdillaan. Täällä on kumminkin jengiä niinku Espanjasta, Jenkeistä, Norjasta, Ruotsista, Suomesta, ainakin. Kyllä on hyvä semmoista kulttuuria. Jännittää voi ihan siinä, oikeesti jännittää. Kyllä suakin jännittää, eiks niin? Kyllä siis kyllä me ollaan siinä jännityslinjalla. Mutta mä tykkään tästä jännityksestä. Hi from Sweden. Yes, Swedish best. A dead driver. We'll see you today. Yeah, nice to see you. Voltti sit toinen, almost. Vähän lämpöä. Mulla kävi MM-kisois pari vuotta sitten, kun mä en testannut hyppyä, kun oli niin huono keli, oli tosi kylmä, niin mä menin suoraan kylmiltä hyppää. Ja se oli joku 12 metriä, mä tein volttikartta, se meni yhä yli pää, eli pakko testaa, koska muuten oikeesti. Toi on kumminkin vähän eri kuin 10, tääkin on 12 metriä. Käy katsoa muuten se MM-kisavideo tosta noin, josta kattonut, mut siinä meni hyppy tosi huonosti, niin pakko käydä ottaa lämpöhyppy, niin se on pakko tehdä. Great.
elämäni korkein tuplakander kartsa, 12 metriä. Ei se jäänyt pahasti auki, mutta kyllä se tuntui, ei toi mikään ihan kymppiä. Kyllä jengi taputti mulle, siitä tuli itsevarmuutta. Meni ihan hyvin, kyllä mä lähden tolla liikenteeseen. Se oli superhyvä. Varmaan moni ihmettelee, että mikä ihmeen homma tää on, niin tää on Dutch Challenge. Tää on 10. kerta täällä Tukholmassa, kun tää järjestetään. Norjassa järjestetty vielä paljon kauemmin. Sitten näitä on ollut kanssa Tanskassa, nyt on ollut Jenkeiskin jo. Ja niitä on tulossa ties minne. Ja tää on nyt mulle 3. kerta, mä olin Helsingissä 2 vuotta sitten, MM-kisassa 2 vuotta sitten. Eli täällä hypätään kartsoit. Ja homma menee niin, että täällä on 3 kierrosta. Eka on freestyle, eli joku kierre, voltti, mitä ikin keksit. 20 pääsee tokalle kierrokselle. Tokalle kierrokselle tehdään ihan klassik kartsa, eli ei saa tehdä voltteja tai kierteitä. Siitä 10 vielä pääsee finaaliin, se on taas freestyle. Tavoite on 10 parhaan joukkoon, mutta täällä on aika kova taso, niin katsotaan miten käy. Tässä on 3 tuomaria. Ja tässä arvostellaan niinku vähän eri asioita kuin uimahypyssä. Isommat roiskeet on aina plussaa ja vauhti, kuinka niinku kovaa sä vedät. Sitten, että kuin niinku periaatteessa leijaa äijä sä oot. Ne sanoo englanniksi attitude, niin se on niinku iso osa tässä. Eli semmonen asenne, että sun ei välttämättä tarvitse tehdä niin vaikeita temppuja, että sä voit tehdä jotain perustemppuakin, mutta sä teet sika hyvin se. Voit pärjätä aika hyvin, eli tää on siitä aika hieno laji. Jos voittaa tän kisan, niin sit saa ensinnäkin 500 euroa, sit saa surffilaudan ja golden ticketin, mikä on se isoin palkinto. Eli pääsyn MM-kisoihin Osloon, mitkä on 2 viikon päästä. Sitä lähdetään hakemaan. Lähdet vetää niinku parhaat hyppöni, mitä lähtee. Me edustetaan täällä tänään Suomea. Me tehdään teidän ansiosta kaikkea, joten nyt tykkää videosta, kommentoi jotain. Tilaa kanava, niin saadaan vuoden loppuun 100K täyteen. Paljonko 10K likee tähän videoon, niin me tullaan menee kaikkiin kisoihin, mihin vaan pääsee. We're a lot of dancers today. Eka hyppää ja mä en tiedä, onko tää hyvä vai huono. Toivotaan, että mun sijoituskin näissä kisoissa on tää numero. Säväytetään sitten heti alkuun. Artsi! Let's go, man! Finland is in the house as well. Yeah, and Finland is first today. Let's see what I can do. You can put the level up very high. Yeah, I'm trying to do that. Okei, 10 minuuttia, niin lähtee kisa ja meikä avaa kisan. Jännittää oikeesti ihan sikana, mutta tuplakainen lähdetään vetää. Toivottavasti ei jää kisan ainoaksi hypyksi. Oikeesti me ollaan vaikeasti jatkaa, mutta nyt ihmiset tykkää videosta ja tilaa kanava. Siis nyt jännittää ihan sikana. Aralla on varma tempu, niin hyvin se menee. Samma gamla vanliga jag åker runt i bilar automatiska. De är tragiska, pumpa och dyker upp med min bilder. Jag ser ut att vi sparar en tillbaka. Suomi har vetat ekat hypyt. Ihan hyvin meni molemmilla. Kohta lähtee tokat. Kohta lähtee tokat, toivottavasti. Jatkos ollaan. Meikälä lähtee painaa saman klassikin kuin 2 vuotta sitten Dutch Challenge Helsingissä. Jalastakin grabbi. Käy muuten katsoa videosi tässä, että katsoin. Vedetään isolla vauhilla. Tiukka grabbi loppuun asti auki. Läihittinen! Ja där kommer han! Yes, yes, yes! Jag never saw! Se oli 9, eli just pääsi 10 joukkoon, se oli matkan tavoite. Ja nyt vielä finaali, tonni 80. Teen parhaani, mä oikeesti pelottaa toi niin korkein. Mä en testannut sitäkin noin korkealta, mutta toivotaan, että kontrolli pysyy. Mut mä oon nyt tosi tyytyväinen, koska täällä on niin hullu taso. Ja top 9 jostain 40, niin se ja oli ihan... Ja tää oli tavoite! Let's go! Okei, eli 3. kierros lähtee nyt, finaalikierros, ja Aro on aika vahva temppu. Eli mä uskon, että tässä on chanssi. Silmiin kato ees kun mulle puhuu. Kato mua nyt, kato mua nyt. Ne paljon flissiin laittoi kiinni muu. Kato mua nyt, kato mua nyt. Elämäni korkein tonne 80. Meni hyvin, vikahyppy. Mä oon jännitty. Mutta ei kerry kauan miettiä. Tonne kun menee ylös, niin saatat yleisö haltuun ja sit vaan mennään. Vitsi mä nautin hyppää kun on yleisöä, pakko myöntää. Ei oo mitään leijampaa oikeesti ihmistä. Kävi miten kävi, niin on hyvä fiilis. Victor Johnson! Kuva. Meitsi on eka tällä hetkellä. Meitsi on eka tällä hetkellä. Come on! Hei tilanne, katsaus 2 vielä. Hyppää.
Sä voitit! Voitis mä! Mentiks kaikki? Come on! Golden ticket! Oslo kahden viikon päästä! Let's go! Number one! Mä en olisi voi uskoa tätä! Yes! Yes! Ruots, Suomi, Finland, Artu! Lähtäneet! Yes, Kors, Klubben! Artu, klassisk fråga. Hur känns det? I don't understand what you say, but... Perfekt, kommer du komma på efterfesten ikväll? Ah, yes, yes, yes. Hey, Artu, congratulations. How does it feel to be the winner of Stockholm Death Challenge? It's very good. Thank you, everyone! Thank you! Koko Dutchman ja Raishanin niinku bossit, jotka pyörittää koko hommaa. Aloittaa nyt yllä, kun toiminnan. Ja ruotsalaiset on mukavia, pakko myöntää. I love you, Sweden! Nyt tulee hyvää kuvaa. Okei, voiton kunniaksi Lübeck ja muut haluaisi tehdä 12 metrin saksalaisen. Se on pakko tehdä, let's go, let's go! Suufa! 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 Onneksi se voittanut. Yeah. 12 metrin saksalainen. Tuli melkein selältä. Toi tuntui pahalta, mutta tää tuntuu hyvältä. Ansaittu. Huhhuh, kotiin selvitty. Oli muuten aikamoinen reissu. Täällä on totta kai surfilauta ja kaikki muut palkinnot ja paikoillaan. Ja se on ihmiset semmonen homma, että mä aloin nyt saman tein editoimaan tämän videon, niin saatte tämän videon mahdollisimman nopea valmiiksi. Koitan nyt pysyä aktiivisena, eli tilaa kanavaa, josta on vielä tilannut. Koitan saada vuoden loppuun mennä 100K täyteen. Se on iso tavoite, mutta kaikki on mahdollista. Se on pakko tehdä. Mä sain virtaa tosta viikonlopusta niin paljon, että nyt on kyllä kontenttia tulossa. Takso mykket oikeastaan oli niin hyvin järjestetty, koko tapahtuma toi kisa. Ja se on nyt semmonen homma, että kahden viikon päästä muuten mennään Oslo MM-kisoihin, let's go! Eli sieltä sit viimeistään tulee seuraava video, jossa ei oo ennen sit. Mulla on ihan sikävä fiilis, että kello on jotain 8 vasta. Ihmiset, ottakaa tää kanava tilauksia, tykkää videosta, painakaa 10K likeen täyteen tän voiton kunniaksi. Kommentoi Ara Terno, jos oot kattonut videon loppuun asti, se on mun snappinimi. Ja jengi ihmettelee, että miksi on Ara Terno, mä en sitäkään tiedä, mutta add mut snapis at Ara Terno, seuraa IGs Arttu Laitinen, niin pysyt perillä kaikista meiningeistä. Hei ihmiset rakkaat, nähdään seuraava video parissa. Meikäläinen onnellinen, mä oon niinku aidosti onnellinen. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille oikeesti. Nyt ihmiset meitä alkaa tekee duunia, joten nähdään ensi videon parissa. Se on moro.